markkinoiden renki sekä Woodstockin henki kohtasivat kerran kuppilassa hetken verran. Oli kummallakin puolensa ja syvät huolensa, oli hukanneet rakkauden nuolensa. Istuivat he siinä pöydässään niin apeina, tuijottivat tuoppiin suut niin kovin kapeina. Insinööri Kaistala ja hippi Eriksson, niin totisia poikia nyt on. Insinööri mietti, kuka kämpän lakaisee, kun nainen on pois lähtenyt, ei mikään oikein mee. Kaikki on niin toisin, nyt vain iltapäivään toisin, en tiedä mitä muuta tehdä voisin. Hengen tilanne on hiukan toisenlainen. Lapset maailmalla, kotona vain vieras nainen. Päivät kuluu kapakoissa ryppyjengin tahtiin. On helppo luottaa tolppakaljan mahtiin. Ei ruokakassiin eksy paljon kotiin tuomista. Edes halvemman. Jutut kovenee, tyhjät täysin vaihtuvat. Toinen kertoo viime vuonna käyneen Thaimaassa, toinen vauhtinappi taivaassa. Ajat ovat muuttuneet ja hippi toteaa, voitko lainaa kympin, mulla ei oo markkaakaan. Hippi hengen pyyntö Kaistalan saa nauramaan, perse auki miehet katsoo toisiaan. Niin he yhtä matkaan lähtevät kai kotiin päin, jos oikein. Ohi kulkee bussi someron. Ohi kulkee bussi someron.